Nyt ennen varsinaista videoa me aukaistaan Särkäniemen paketti, mikä meille tuli niin kuin meidän luokalle ja sitten mulle ihan niin kuin yhteistyön niin kuin puolesta. Eli me osallistuttiin meidän luokan kanssa Särkäniemen luokkaretkikilpailuun. Ja nyt katsotaan, että mitä täältä on tullut. Me ei voitettu sitä kisaa, mutta lähetti kaikille osallistujille karkkipalkintoja. Ja sitten mulle ne lähetti salaperäisen boom-boksin. Nyt katsotaan, että mitä täältä boksista löytyy. Ja täällä on siis karkkiterveisiä. Ja mä otan täältä nyt yhden kerrallaan. Ja vaahtokarkkeja. Niin, nyt katsotaan, että mitä täältä löytyy. Nyt aukaistaan tää ja otetaan täältä yksi kerrallaan juttuja. Eli otetaan tosta nyt ensimmäiseksi vaikka tuo. Ja tämä on kesäesite. Sitten otetaan täältä seuraavaksi. Otetaan toi, koska se sieltä halusi nyt tulla. Täällä on jonkinlaisia kuponkeja. Eli siis tässä on noita herkkuseteleitä. Ja sitten täältä tuli pelikuponkeja, jotta pääsen sitten pelailemaan videoissa ja saatte sitten nähdä, kun pelailen. Ja siis aika siis ihan järkyttävän paljon. Siis kattokaa, kuinka paljon näitä on tässä. Siis näitä herkkuseteleitä. Hei Leevi! Sinut on valittu Särkäniemen Boom Squadin brändilähettilääksi. Tästä Boomboxista löydät tietoa Särkäniemen uutuuslaitteesta Boomista. Lisäksi tarjoamme sinulle hauskoja huvitteluhetkiä varten Särkäniemen kausikortin sekä herkku- ja peliseteleitä tuotteiden arvo yhteensä. Mä sanon sitä tuotteen arvoa tässä, koska te ei tarvitse tietää sitä. Täällä on tällainen, eli näkyy, että kuinka iso toi uusi laite Boom tulee olemaankaan. Eli Boom on siis 68 metriä pitkä ja esimerkiksi Hype, niin kuin tähän asti Särkäniemen korkein laite, on ollut 45 metriä. Eli se on sitten vielä niin kuin yli 15 metriä, 20 metriä korkeampi. Kyllä tänne jotakin jäi. Ja eli ensimmäiseksi mä näen, että täällä on siis Boom Squad T-paita. Sitten täältä tuli tällainen Särkäniemen oma emoji. En mä tiedä, näitä mä oon nähnyt vaan Särkäniemestä, eli niiden omia emojeita. Tuli arkku karkkipussi ja sitten tuli näitä samoja vaahtokarkkeja, mitä tuli tuossa meidän luokalle. Siinä oli tämän Boomboxin sisältö, eli siihen sisältyy vielä kausikortti, mutta sen mä saan sitten lunastettua aulasta, koska siihen tarvii mun niinku kuvan siihen. Nyt siirrytään varsinaiseen videoon, joten hei puli hei! Heissan ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään tällä videolla me maistellaan uutuusherkkuja, tai sellaisia, mitä me ei ole ainakaan maistettu vielä. Ja ensimmäisenä herkkuna meillä on Tuffel Chips Soko. Mikä vaan? Mäkin aukeen. Kivaa. Miten? Mä en nyt tehnyt. Tää on aika suolassa, mutta ihan superhyvä. Niin. Tässä tulee ensin suklaa, sitten tulee sipsiä se suolaisuus, sitten tulee suklaa, tulee sipsiä se suolaisuus ja sitten tulee ennen. Mutta hyvää. Mä haluan kyllä toisen ottaa vielä. Mäkin. Ei oteta. Ei oteta toista. Ja arvosanat me annetaan tälle Tuffel Chips Choco pussille. Avonta ensin. 5-5. Mä annan 4,5/5. Ja noi oli mun mielestä tosi hyviä. Ja seuraavana herkkuna tai tällaisena juotavana meillä on... Hyvin tulee. Coca-Cola sitruuna. Ulkonäkö mä annan tälle ehkä... Mä annan ehkä 3/5, semmonen aika perus. Ja sitten me maistetaan. Tämä maistuu Pepsille, mikä on vähän laimentunut. Sitruunakarkki, ettei semmoista laimeammalta. Mä antaisin itse ehkä maulle arvosanaksi. 3,5/5, koska toi oli ihan ok, mutta ei mikään niinku
maailman räjäyttäviä asioita koko elämästä. Mä annan 3/5. Semmonen. Moi äiti. Joo, hyvä, moi. Seuraavana herkkuna on papieru kakkanen. Okei. Ja seuraavaksi meillä on puspuslaku. Ulkonäkö mä antaisin itse ehkä tälle... Mä annan 4/5. 4/5. Se on ihana. 4+/5. Tää on ihanan näköinen. Niin, mä annan 4. Se on se tylsän näköinen. Mm-hmm. Sitten miten? Haju. Haju on ihan täydellisen hyvä. Haju on 5/5 mä annan itse. Mä annan 4.5/5. Mm-hmm. Kiva. Repäse siitä. Namiskuukki. Ihan super hyvää. Tosi hyvää on. Mie annan tälle kyllä arvosanaksi. Mie annan 4/5. Mä annan 4.5. Tää oli tosi hyvän makuinen. Super. Mikä täällä on? Ja seuraavana meillä on herkkuna tällaiset todella tuliset popparit. Ja mä en tiedä, onko nämä uutuudet, mutta me nähtiin näitä itse ainakin vasta niin nyt. Ja mä en oo maistunut ainakaan. Enkä nähnyt ennen. En oo minäkään. Eli nyt me luetaan täältä ensin, että kauan tätä pitää pitää. Eli... Äiti, kauan mä pidän tätä? No kun tässä lukee ihan eri aikoja. Eli nyt aukastaan tämä. Hei, eka ulkokuori. Mikä on aava-arvosana? 4.5/5. Mä annan ehkä 4+/5, koska tää on ihan kivan näköinen. Tää näyttää tosi sellaiselle erilaiselle erikoiselle kivalle. Eli en tiedä kuinka pitkäksi aikaa, koska tässä ei sanota. Ja, tai siis sanotaan, siinä on 3 eri aikaa, että en tiedä. Ja nyt me laitetaan toi käyntiin. Laitetaan nyt ensin 2 minuuttia. Hei, mitäs minä olinkohan tekemässä? Ai niin, poppareita. Ensin laitetaan se tonne, koska se on tosi rasvanen. Kato. Näkyykö? Tosi rasvanen. Ja nyt me mennään tonne sohville maistelemaan. Tulkaa mukaan. Moi. Anteeksi, kun oli kylässä. Aua. It's open. Ne näytti vihreiltä siinä, niin olisiko ne tässä? Vähän tuntuu, että ei. Ei ne ole vihreitä. Samoin toi pussi sisään. Olisi ollut kiva, että ne olisi ollut vihreitä. Näyttää ihan peruspahoilta poppareilta. Pahoilta poppareilta. Niin se näyttää tämmöistä maustetta vähän olevan. Varmaan, koska siinä olikin niinku. Ja nyt me täältä maistellaan. No ihan peruspahoilta. Vähän tuli sulta. Mulle ei tullut yhtään. Tosi siis peruspoppari. Ei mitään outoa ole. Ihan vaan vähän tulee niin kuin ehkä lopussa niin ihan pieni tulisuus, mutta ei sitä esimerkiksi huomaa. Mm-hmm. Niinkö sanot arvosanaksi? No ehkä... No 3/5, koska mä olisin oottanut vähän enemmän. Mä annan 2.5. Tänä 2.5, joo, koska mäkin olisin oottanut. Mä olin niin perus, niin... Kun sanottiin, että tosi tulisia, niin ne ei ole oikein mitään muuta makuu. Mutta kun täällä tuntuu joku tosi kova, niin voiko sä testata? Joo, ootapa hetki pieni. Mikäköhän se on? Ootapas nytten. Siis nyt se on kyllä aika tiukassa täällä. Kun siis se on tosi monta päivää tuntunut siellä. Joo, täytyy katsoa. Tämmönen on ihan yleistä, että löytyy tämmönen talimsapullo. Pizzapullo. Eikä! Kasvaaks noita mun jalkoista nykyään? Niitä on joillain ihmisillä. Mutta harvalla. Eikä, tosi kiva. Ja nyt seuraavaksi me maistellaan siis Fantan vadelma at passion hedelmä Fantaa. Ja nyt me maistetaan.
Ulkonäöstä mun mielestä toi on ihan sairaan hieno. Ihan sairaan hieno. Mä annan 4,5. Mä annan 5-. Ja nyt haju. Ihana, ihan sairaan. Ihan sika hyvä. Sellainen karkki. Kaikki hyvät tulee mieleen. Niin just joku sellainen vadelmakarkki. Nyt on sellaista eliksiiriä, minkä avulla ihmiset pystyy elämään niiden omaa elämää. Just. Et jos ei ihmisillä olisi tätä elämää, eli elämä eliksiiriä, niin saattaisi alkaa itkeä. Niin nyt maistetaan. Eikä kuinka hyvä itku tulee ihan. Ihanaa! Ihanaa! Mikä tuo ääni? Tosi hedelmäinen, ihan. Tulee karkki, tulee jätskit, tulee sipsit ja tulee keksit ja kaikki. Ihan täydellistä. Ihan oikeesti. Ihan oikeesti täydellinen. Mä annan arvosanaksi 5/5. Mä annan 5+/5, 6/5. Okei, mä annan 5+/5-. Mitä? Ihan sikana suosittelen, ihanaa oli. Ja seuraavaksi, ei ota mun puhelin, sorry. Leeville. Ei täältä kuulu mitään. Ja seuraavana herkkuna meillä on keks tällainen suklaapatukka. Keksipatukka, suklaakeksipatukka, mikä onkaan. Marabuni. Eli nyt maistetaan. Aika hyvää, mutta ei silleen lailla ole. Tässä maistuu ehkä vähän pahvi. Arvosanaksi mä annan tuolle ehkä... Mä annan 3/5, semmonen kiva perus. Mä annan 3,5/5. Oli ihan hyvä. Ihan. Ja seuraavana herkkuna, joka me maistetaan, on tällaiset Oreo niinku pallot. Ja tässä on käynyt vähän sillä lailla, että ne on siis niitä jouluedit, niinku se joulumakunen. Että meillä on jäänyt näitä, niin me ei viitytty ostaa uusia ja tuhlata maailmaa. Joten me otettiin nämä, koska nämä on kuitenkin ihan täysin sama juttu, mitä nyt myön pääsiäisenä. Joten... Mutta vaan palloina ja niin. Joulu. Kutka! Sitten me maistetaan tätä sisyllistä. Sisyllistä. Vahva alapiöle. Hei, kiitos kun te katsoitte tämän videon. Jos katsoitte, niin älkää katsoa kuulle. Yritetään saada miljoonan näyttö kertaa. Kato oli vitsi. Haaks aina? Ai miljoona. No entä yllä? No ei, se oli vitsi. Yritetään saada 5000 näyttö kertaa. Kiitos kun katsoit tämän videon. Jos tykkäsit, pistä videolle pekut pystyy. Me nähdään toivottavasti mahdollisimman pian seuraavan videon parissa. Se olisi nyt ette Cory. Moikka! Tarolia.